No mun kiinnostus tätä ammattia kohtaan on lähtenyt jo nuoruudesta lähtien. 80-luvun alussa, kun olin vähän yli 10-vuotias poika, niin silloin sain voimakkaita pääsärkyjä ja ruvettiin tutkimaan sitä asiaa ja huomattiin sitten, että siellä on tämmöistä neurokirurgista hoitoa vaativaa tilannetta. Ja siinä yhteydessä, kun näin ensimmäistä kertaa lääketieteellisiä kuvia, niin voisi sanoa, että se oli rakkautta ensisilmäyksellä, että tuli sellainen unelma, että jonakin päivänä aikuisena haluan työskennellä lääketieteen ja etenkin kirurgian parissa ja olla kehittämässä näitä menetelmiä paremmaksi ja täsmällisemmäksi. Ja sen pikkupojan unelmia tässä ollaan nyt toteuttamassa. No mun työhistoria täällä OUSissa on alkanut jo tuolta opiskelujen loppuvaiheessa, kun tuli valtionhallinnon harjoitteluun ja oivallisin, että täällä on ihan loistava paikka toteuttaa niitä omia unelmia kirurgian ja lääketieteen fysiikan saralla. Ja sittemmin toki olen käynyt opastamassa muita sairaaloita niissä aihealueissa, missä OUSi on ihan Suomen johtava keskus ollut ja opettanut muita sairaaloita tekemään vastaavia toimenpiteitä. No, tämä mun työ sairaalafyysikkona on, voisin sanoa, että se on äärimmäisen mielenkiintoista. Työpäivät vaihtelee ja tehtävät vaihtelee ja täällä pääsee oikeasti vaikuttamaan tähän sairaalan toimintaan ja kehittämään ja parantamaan eri hoitomenetelmiä. Parasta tässä työssä on se, että kun näkee, että se oman työn jälki on vaikuttanut näiden ihmisten elämään parempana hoidonlaatuna ja kun kuulee potilaita ihan suoraan, että sen työn puolesta, mitä täällä on tehnyt, niin potilaat sanovat saaneensa uuden elämän. Ilman OUSia voisin sanoa, että se minun pienen pojan unelma olisi jäänyt toteuttamatta, että täällä on oivallettu silloin, kun on tänne tullut töihin, että fyysikollekin on oma paikkansa tällä kirurgialla. Ja näyttäisi siltä, että OUSissa edelleenkin ymmärretään, että tätä puolta halutaan kehittää ja pitää OUSi Suomen kärkipaikkana kirurgisten teknologioiden saralla. OUSi työpaikkana on varsin miellyttävä, että siitä osittain kertoo jo sekin, että vaikka on houkuteltu muualle, niin täällä on halunnut pysyä töissä, koska täällä on niin loistava työyhteisö. Eri ammattiryhmät keskustelee keskenään ja rakentaa sitä toimintaa yhdessä. OUSi ja Oulu on aivan loistava paikka elää ja tehdä työtä. Täällä voi olla antamassa uuden elämän, joten rohkeasti mukaan vaan.